Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Tervetuloa Computex 2024 messuille Taiwaniin. Tällä videolla käydään läpi täältä vähän satunnaisten yritysten mielenkiintoisimpia tuotteita. Sitä ennen sanat tämän videon sponsorilta, Corsairilta. Kaksoiskammio kotelot ovat saatavilla mustana ja valkoisena, lasisella etupaneelilla tai paremman ilmavirtauksen tarjoavalla ritilällä. Koteloista löytyy tuki emolevyille, joissa liittimet ovat takapuolella ja näytönohjaimen saa asennettua pystyyn. 6500-sarja on isokokoisempi, hinta alkaen 195 € ja 2500-sarja Micro ATX-kokoinen, hinta alkaen 150 €. Saatavilla myös valmiiksi asennetuilla RX-sarjan RGB-tuulettimilla. No niin, nyt ollaan täällä Lianliin osastolta ja päästy näkemään sitten RGB-valaistuksen tulevaisuus, joka on langaton. Eli tietokoneeseen asennetaan tämmönen langaton USB-lähetin vastaanotin, jolla pystytään sitten kontrolloimaan näiden Unifan SLV3 langattomien tuulettimien niin RGB-valaistusta täältä ohjelmallisesti kuin sitten myös tuulettimien kierrosnopeutta. Eli jatkossa pystytään tosiaan sitten saadaan nämä tuulettimet linkitettyä, ne täytyy kytkeä kyllä emolevylle tai sieltä täytyy saada jännite, olisiko USBista tai ehkä virtalähteeltä, mutta mitään muita kaapeleita ei tarvita ja langattomasti sitten USBilla tietokoneen perästä voidaan ohjata niitä. Tämän pystyy myös tämän palikan kytkemään sitten kaapeleilla tuonne piilottamaan tietokoneen sisälle, jos ei halua sitä roikkumaan emolevyn USB-liittimestä. Puuteema täällä koteloissa Computexissa näkyy, eli esimerkiksi tässä Lianliiltä LANCOOL 217 uusi malli tämmöisellä vähän tumman puisella aksentilla, eli Fractal Designin toi Nord-kotelon innottamana muutkin kotelovalmistajat on lähtenyt entistä enemmän tähän puuteemaan. Puuteema jatkuu täällä APNX:n koteloissa ja täältä löytyy tämmönen puuritilä tuulettimien ilmanottoaukon edestä. Aika lailla tutun näköinen on tosta Fractalin Nortista. Noctuan osastolta löytyy nyt sitten NHD15 sen seuraavan sukupolven versio eli G2. Ja tää on nyt tulossa myyntiin kesäkuun lopulla. 149 € hintaa. Saattaa näyttää tällä ei lähtökohtaisesti samalta tuotteelta kuin vanha, mutta muutoksia on tehty aika rajulla kädellä. Ehkä mielenkiintoisin on se, että tästä on tulossa 3 eri versiota. Niin, 3 eri kuperuuden tasoa. Eli käytännössä miten tää, käännäksä kuuleri ympäri? Eli käytännössä miten tää kuulerin pohjan kontaktipinta, miten se on koneistettu, kuinka suoraksi, niin se vaikuttaa nykyprosessoreilla aika paljonkin sitten lämpötiloihin niin tästä Noctuan graafeista pystyy näkemään. Noctua on tehnyt paljon selvitystyötä siitä, että miten nuo lämmöt käyttäytyy eri prosessorisukupolvilla ja minkälaisilla eri prosessorimalleilla. Ja sitten, että onko se käytetty prosessori vai uusi prosessori, onko se ollut paljon rasituksessa niin kuin coolerin alla. Sen takia Noctua toimittaa tuon coolerin mukana myös tämmöiset rikat, jotka sitten täytyy asentaa tietyissä tilanteissa. Ne keventää vähän sitä painetta siihen prosessoriin. Ja erityisesti Noctuan testien mukaan Intelin prossut on sellaisia, joissa tämä ikääntyminen vaikuttaa siihen, että miten se paine jakautuu. Ja AMD-prosessoreilla taas oikeastaan niin helpoin ratkaisu on mennä tuolla standardisiilillä ja sitten vaan asentaa se offsettina, eli saadaan sitä pohjan sijaintia vähän muutettua tuolla offset-asennuksella kohti noita CCD-piirejä. Käydään nopeasti vielä läpi, että mitä uutta tuossa coolerissa on. Eli käytännössä niin siinä on nyt 8 heatpipea, se on muutos. Ja sitten tämän rivaston tiheyttä on muutettu, eli tämä on aikaisempaa tiheempi ja sen myötä siinä on 20% enemmän pinta-alaa tuossa jäähdytysrivastossa. Tuulettimet on uudet. Joo, uudet tuulettimet ja niissä on nyt myös pyörimisnopeus offsettia vähän, eli melutaso on optimoitu sillä, että nämä tuulettimet ei pyöri ihan täysin samaa nopeutta kumpikin. Sitten uusi Secufirm 2 Plus kiinnitysratkaisu on käytössä. Ja sitten vielä rakennetta on muutettu myös vähän silleen, että tässä on epäkeskeisyyttä pikkusen lisätty tässä rakenteessa. Eli se tulee vähän kauemmaksi sitten noista PC Express-korttipaikoista. Tulee näyttikselle vähän lisää tilaa, kuin iso kuuleri kyseessä. Noctuan osastolla mielenkiintoisena tämmönen termosifon, eli olisiko tää joku lämpösifoni suomeksi. Hommahan on tosiaan suunniteltu korvaamaan perinteiset pumpulliset nestejäähdyttimet. Ja nyt on kyseessä sitten tässä lauhdutin. Eli täällä on nestettä kierrossa sisällä, lämmetessään se neste höyrystyy tänne lauhduttimeen ja tuulettimet kun jäähdyttää sitä, se vaihtaa olomuotoaan sitten taas takaisin nesteeksi ja valuu tänne blokille sitten, mikä on kiinnitettynä prosessorille. Hyötynähän tässä nyt on se, että ei ole liikkuvia osia eli pumppua. Ja käytännössä tämän suorituskyky Noctuan mukaan pitäisi
pitäisi yltää samalle tasolle kuin näiden nykyisten perinteisten all-in-one nestekuulereiden, jotka siis pumpulla kierrättää sitä jäähdytysnestettä siellä kierrossa. Ja toistaiseksi tällä prototyypillä nyt ei ole aikataulua, vaan tätä nyt odotetaan markkinoille sitten joskus tulevaisuudessa. Ja Noctua sanoi, että toivottavasti ensi vuonna edes pystyisivät kertomaan, mikä on tämän markkinoille tulo aikataulu. Seasonic alkanut yhteistyön Noctuan kanssa ja sieltähän on tulossa Seasonic Prime TX 1600 Noctua Edition virtalähde. Eli heidän tätä lippulaivasarjaa nyt Noctuan kanssa yhteistyönä ja siellä erikoisuutena tietty Noctuan ruskeita väriä ja Noctuan tuuletinta sisuksissa ja ilmeisesti heidän selvityksensä mukaan toiminut tässä tarkoituksessa erittäin hyvin. Tätä odotellaan markkinoille vuoden lopulla kuun 4. ja tosiaan 80 plus titanium hyötysuhteella, tietenkin tuettuna sitten ATX 3.1 ja PCI Express 5.1. Ei välttämättä nyt ihan halvimmasta päästä tule olemaan tämä, mutta tässä sitten Noctuan ruskien ystäville herkkua. Ja Juhahan siellä kameran toisella puolella hymyä täytyy kyllä kuvailla, että kaikki on kyllä kunnossa tämän suhteen. MSin osastolla täällä vitriinissä esillä uudet Intelin Lunar Lake kannettavat. Nämä nyt ei ole mitään pelikannettavia, vaan tämmöisiä business-läppäreitä, hyvin vähävirtaisia, pienikokoisia. Tosiaan Lunar Lake, eli tämä seuraava sukupolven mobiilipiiri tulossa myyntiin näissä kannettavissa Q3 aikana. MS on päivittämässä tuohon niiden Claw-pelitietokoneen nyt uusi malli Claw 8 AI Plussa. Ja tosiaan näyttökoko on päivittynyt 8 tuumaan. Vähän fyysinen koko on isompi ja näyttäisi olevan sisuksissa tämä Intelin uusi Lunar Lake-koodinimellinen mobiilipiiri, kun edellisessä oli Meteor Lake sisällä. Tarkempi tietoa nyt ei ole saatavilla, mutta tosiaan isompi akku pitäisi olla ainakin. Ja speksilista nyt onkin sitten tossa, mitä on näytillä, niin näkyvillä täällä messuilla. MSin osastolta löytyy nyt uudet Ryzen 9000 prosessoreille dedikoidut X870 piirisarjalaiset emolevyt, eli täältä löytyy Max-sarjalaista Tomahawkia ja sitten vielä Pro-sarjalaista emolevyä. Ja tosiaan näyttäisi olevan nyt MSikin hypään nyt Tomahawkissaan tähän kelkkaan, eli jatkossa saa nappia painamalla ton näytönohjelman lukituksen avattua. MSin osastolta löytyy myös sitten Arrow Lake-prosessoreille, eli Intelin seuraavan sukupolven työpöytäprosessoreille jo emolevyt näytillä, eli LGA 1851 kanta ja sitten oletettavasti Z8 90 piirisarja. Tässä nyt ei ole nimiä emolevyissä, mutta näyttää olevan varmaan Pro-sarjaa ja siellä sitten vielä peliemolevyä näytillä. Näissä myös tämä näytönohjelman lukituksen avausnappi. Intelin osastolta löytyy emolevyt, jotka tukeututaan Intelin uutta Arrow Lake-prosessoria, LGA 1851 kanta ja oletettavasti Z8 90 piirisarja. Ja ainakin ASRock Asus ja oliko Kikapyte ja MSI löytyy sieltä. Mallin nimet on peitetty ja tosiaan ton kannan päällä tommonen tarra, mutta tässä on nyt sitten käytössä kaikkien valmistajien uusia emolevyjä tuolle Intelin toisen puolikkaan uuden työpöytäprosessorin julkaisulle. Näytteen saralla ehkä Computexin näyttävin toteutus on Cooler Masterilta, joka on yhdistänyt 2 4K-näyttöä kaarevaksi näytöksi, eli GP57 tuumainen näyttö, GP57ZS, ja tosiaan tässä nyt 1000 R kaarevuudella sitten 2 4K-paneelia yhdistetty yhdeksi kokonaisuudeksi. On siinä näytöllä kyllä ihan kiitettävästi kokoa. VA-paneelit käytössä ja tosiaan mini-LED taustavalaistuksella. Asuksen osastolta löytyy tää 1200 wattinen ROG Mjölnir, eli tästä riittää 1200 wattia virtaa 30 minuutin tietokoneen pyörittämiseen, jos virrat lähtee. Ja sitten liitäntöinä tosiaan kyljestä löytyy 4 kappaletta virtaliittimiä. Täällä nyt tietenkin on tää Jenkki-versio käytössä. Sitten ulostulo löytyy USPille, USP Asta 18 wattia ja USP C:stä PD 100 wattia ulos. Mutta näistä tosiaan näistä 4 verkkovirtaliittimestä niin 1200 wattia ulostuloa. Näyttää kuinka paljon tehonkulutus ja sitten tässä näkyy vielä aika kuinka paljon akkuu jäljellä. Kyljestä löytyy tietysti myös RGB-valot. Valitettavasti tätä ei pysty kantamaan tästä kahvasta, vaan tää on itse asiassa taskulamppu ja se latautuu ollessaan tuossa pystyssä. Tässä nyt on tämmönen Asuksen konsepti, all-in-one coolerin näyttö, joka taipuu. Eli saadaan isommalla sitten ruudulla näytettyä halutessa tavaraa. Prototyyppiasteella tämä, ettei ole ainakaan toistaiseksi kaupasta saatavilla. Niin tossahan on tosiaan jo, noi letkutkin on sitten tosi lyhyet. Eli nehän menee tosta ihan suoraan tosta blogista tohon
jäähdyttimelle. Ton näytön lisäksi niin erikoinen juttu myös toi. Kotelorintamalla yksi Computexin mielenkiintoisimpia uutuuksia on tämmöisen valmistajan kuin Havnin HS420. Ja tää on suunniteltu noita 420-millisiä jäähdyttimiä ajatellen. Muotokieli on hyvinkin mielenkiintoinen. Esimerkiksi tässä tää lasi, niin tämähän ei ole 2 lasipaneelista, vaan tosiaan taitettu 90 asteen kulmaan. Toinen erikoisuus on täällä takana 2 tuuletinta integroituna tähän koteloon, eli ei ole sitä perinteistä ritilää ja siihen ruuvattu tuulettimet kiinni, vaan tämä takapaneeli onkin tämmöinen yhtenäinen kokonaisuus ja tuulettimet integroituna sinne. Ja tosiaan tässä kotelossahan toistuu tällaiset, mihin lähdetään kutsuisi nyt tämmöinen pyöristetyt pitkät muodot ja loveet, eli huomaa tässä pohjassa niin ilmanotto on joka puolelta, sekä etupaneelin että kyljen puolelta. Sitten kattopaneelissa korostuu tämä sama muotoilu. Kattopaneeli lähtee irti ihan onko magneettikiinnitteisenä. Joo, kyllä, ihan järeitä peltiä. Joo, ja sieltä löytyy myös irrotettavassa vaimennetussa kelkassa näyttäisi olevan nämä kattotuuletin paikat kautta kattojäähdytin. Ja tosiaan kaikkiin tuuletin paikkoihin siis menee ne 140 milliset ja 120 milliset tuulettimet. Mitäs tossa lukee, kun tossa on tommoset Top Fun Cables, eli kaapelihallintaa. Eli kaapelihallintaakin on vähän keskivertoa enemmän kiinnitty huomioon. Täällä on oikein tämmöiset uraat ja siellä on vielä kiinnikkeet. Ja tämä sama muoto jatkuu myös täällä oikein kylkipaneelin ilmanottoaukoissa. Eli käytännössä koko kylki on tällaista ritilää. Ja täällähän on, vaikka tää näyttää, että tässä on pitkät näin, niin täällä on tämmöiset mustat vahvikkeet täällä väleissä. Nähtäväksi jää, nähdäänkö Suomen markkinoilla valkoisena ja mustana kotelo saatavilla. DACin osastolta löytyi mielenkiintoinen maailman ensimmäinen näppäimistö induktiivisilla kytkimillä. Ja se mikä tässä induktiivisessa kytkimessä nyt on se erikoisuus on, että tällä saavutetaan alhaisempi virrankulutus kuin perinteisillä magneettisilla kytkimillä ja Hall-efektillä. Ja sen myötä DAC onkin esitellyt sitten langattoman näppäimistön näillä induktiivisilla kytkimillä. Ja nämähän tosiaan tukee nyt rapid trigger-efektiä, mitä muutkin magneettiset kytkimet tukee. Kytkimet on tosiaan analogiset ja induktiivisuus perustuu nyt siihen, että täällä on kela sisällä ja se luo tuohon tommosen magneettisen kentän sitten, millä kytkin aktivoituu. DACin edustaja sanoo, että vähemmän häiriöitä kuin perinteisissä magneettikytkimissä. Tosiaan se virrankulutus on alhaisempi ja sitten heidän mukaansa tämä olisi tarkempi. Prototyyppi oli tullut kuulemaan tehtaalta sunnuntaina, joten syksyllä kuulemma saapuisi markkinoille. Peakwhiteilta sentään löytyy vähän RGB-valaistusta uusista Lightbase-koteloistaan. Saatavilla tulee pienempi 600-sarjalainen ja isompi 900-sarjalainen. Ja tässä Lightbaseissa tosiaan kotelon saa joko pystyyn tai kyljelleen ja käännettyä ja muokattua myös tätä sisustaa, eli normaalina tai käänteisenä. Ja jalat vaan irtoaa täältä näin pohjasta ja kun ne käännetään tänne alapuolelle, niin kotelon pystyy kääntämään. Ja tosiaan sen lisäksi, että tämän saa käännettyä helposti tähän niin kyljelleen asentoon, niin tämä on tosiaan ehkä maailman nopein kotelo kääntää myös invert-asentoon, mikä tässä on. Eli ne tosiaan ne jalat saa pikalukituksella siirrettyä pohjasta kattoon ja pyöräytät vaan koko kotelon täysin ympäri. Ja sen jälkeen saat prosessorikannan alas ja näytönohjaimen ylös, niin kuin esimerkiksi tässä nyt esimerkkikotelossa on. Tästä löytyy toinen kotelo, samanlainen musta versio vierestä, missä sitten taas sisäasettelu on niin sanotusti perinteisesti, eli prossupaikka on ylhäällä emolevyssä ja näytönohjaaja on tuossa alhaalla. Joo. Hinnat näissä 600-sarjalaisissa on noin 150 € ja sitten tämä isompi 900-sarjalainen siellä 200 € tuntumassa. No niin, Computexista on palattu takaisin Suomeen ja semmonen oli IoTechin katsaus Computex 2024 messuille Taiwanissa. Jos tykkäsit videosta, niin heitä yläpeukkuja, lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro!